Hyvä, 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 hy
Olin juuri sanomassa tuota, mitä mä katsoin, niin kauniita tolppasyöstöjä tällä. Mutta on takana, ei tarvitse valittaa näitä tanssipäivyötä. Meillä varsinkin tytöillä naisilla, niin ihan tolppasyöstöjä, niin kuin vatupassissa pystysuoraan. Se oli kuin millimetrin ero tuossa metrin matkalla. Että, niin, ei ole näitä. Niin, tuossa on tullut sponsori, että valmentaa puhutaan sinne videolle. Ai ja se sponsori. Se oli niin tärkeää, että se poistui nämä hommat. Okei. Mitä se oli niin selkeästi päällä? Kyllä. Okei. Ja sitten se... Mutta se on hyvä. Eikö se hyvä? Mitä kärsit sinä? Joo. Kyllähän niitä täällä suomalaisessa kulttuurissa löytyy se. No niin, tässä on näitä ja yleisö vanhemmat. Mä oon